Oikein mahtavaa päivää kaikille, se on Kaspi tässä. Huomenna noin kello 18 aloitetaan striimaamaan. Apple tulee tänne mestoille ja varmaan saatetaan striimaa semmonen joku pauttiarallaan 18 tuntia. Ainakin yli 10. Sanotaanko, että yli 10-18 siinä välillä. Eli tosiaan kello 6 aloitetaan noin suurin piirtein. Huomenna, itse asiassa varmaan tänään, mä upin tämän varmaan itse asiassa sunnuntaina, eli tänään noin kello 18 aloitetaan. Ja tulkaa ihmeessä mestoille, siellä on muun muassa Applella giveaway tällä hetkellä menossa, johon vielä pystyy entryjä laittamaan, eli mä linkkaan sen tonne alas. Ja itse ainakin ajattelin rollaa chatista pari M4, Silu M4, Nitro, ei mitään kalliita skinejä ole, mutta rollataan pois, kun en mä niitä tarvi. Ja sitten mä itse ostin yhden skinin, jonka mä ajattelin, että mä laitan siitä giveawayn käyntiin. Ja siinä luultavasti päivämäärä tulisi olemaan niin kuin tästä päivästä tyyliin viikon eteenpäin, niin voi laittaa entryä, mutta se löytyy sitten, jos löytyy, niin tuolta ehkä tästä deskistä ja ehkä sitten mun Twitch-accountin sieltä kanavaa tai profiilisivulta, kummalta kanava. Ja ei mitään, kaiken näköisiä pelejä, Sörseli, GTAta, ehkä hiisiä. Pidetään hauskaa, tulkaa tsekkaile ihmeessä. Mukava tämmönen loppuun palaus tähän pääsiäiseen ja ei mitään. Tulkaa paikalle, nähdään tänään, eli sunnuntaina, eli 27. päivä. Näin. Oikein mahtavaa päivää jatkoa. Nähdään illalla toivottavasti ja tai yöllä. Ja ei muuta kuin morjesta. Moi.